Puolella. Lore, ole hyvä. Viimeinen kysymys. Animaatioelokuva Röllin sydän sai ensi-iltansa tällä viikolla. Minkä niminen menninkäis tyttö elokuvassa seikkailee? Milli vai Malla? Milli vai Malla? Milli. Se on aivan oikein! Se on aivan oikein! Onneksi olkoon! Onneksi olkoon! Aivan mahtava! Siinä meni henkilöauto, 2 ulkomaan matkaa ja 17 muuta mahtavaa palkintoa. Otetaan kunnon apua ihan veteläksi, mutta ei se mikään suorassa lähetyksessä voi tapahtua mitään vaan. Tuomo näyttäisi olevan kuitenkin ihan onnessaan ja toivoissaan. Pistää Tuomo jäähyitä vähän hengittelemään. Kun lähtee auto ulkomaan matkat, niin kyllä se kolahtaa. Ensi viikolla Huumassa ainakin Heikki vastaa Lore-kisan finaaliin. Viikkopoikien haastattelussa kukapa muu kuin joulupukki. Lore odottaa tietenkin myös syksyn kisojen jälkeinen häviäjän rangaistus. Rangaistus kyllä, se odottaa kyllä Heikkiä. Miten niin, se on häviäjä.